Moro, se on Jupeva ja tänään pelataan The Walking Dead Season 2. Viimeksi meillä oli vähän kiire lähteä karkuun tuolta jostakin metsästä, joten jatketaanpas pakomatkaa. Eihän se ole piilussa oikeesti sinne puun takaa, kun... Okay. Mä en tiedä mitä mun piti tehdä, mutta... Sori. Ui, Volkeri. Mene helvettiin. Mikä menti kepiin? No. Yritän vain karata täältä. Aa, vittu, mutta vissiin puri lujia, kun tuli vertakin. Ehkä se pori sen sormea poikki. Oh god! Ei se vissiin mennyt poikki, mutta... Ei nää perkele, irti minusta! Tuosta! Kiitos puusta. En ole! Vaihan nyt juttuja välillä. Ei! Siinä oli joku... Mitä mun tätä? Volkeri! Sossa! Äkkiä! Jalutaan häneltä! Volkeri syös! Ero! Karkuun, Clementine! Ei! Oh. Karkuun! No niin, sinne meni se jätkä. No niin, aha. Vähän tehty uudellinen pelisysteemi tähän kyllä. Niin se kompastui. Älä. No, heitä kivi. Te paljon taas auttaa tuokin kivi. Ai, no niin. Ylös äkkiä. Aika pahalle sekin koskessa satan. Ihan on vittu ihan kanaalihalla. Niin kovat jännitykset päällä. Taas tuli saving pointti, aika lyhkäsiä ja settiä. Nyt meillä jäi Kristakin taakse. Mikä ei ole kyllä yhtään siistiä. Kuinkaan kaukana me ollaan sitä edestämässä tästä. Siinä kylmä miettä, että on kyllä huono olo. Tai ilmeisesti hieman vilpon. Älä huua, idiootti. Okei. Okay. Täällä vissi ei ole mitään tällä takaa ainakaan. No, mennäänpä kattoon kanoottia. Tää kyllä kävelee piru hittaasti. Toivottavasti se nyt pikkusen sapii energiaa ja alkaa kulkea pikkusen nopeammin. Kyllähän se liike... Katso, hyvä kyllä, että katsoo niin jalaan ottaa verran, ottaa niin eteenpäin yhdellä askeleella. Siinä on kuin zombi, hieno asento kyllä. Tai no, se voi olla kyllä ruumis jo. Ja sitä... kiikutaan. Näytti sille... No niin. Kyllä yli se sittenkin väätytti. Sun pitäis löytää joku pikku kämppä, missä ne voisit elää vaikka. Ketos sulle? Siinä on joku puun runko. Me tuon asti mennä vielä. Otetaan Volkeria ekaan. Joku kyltti, me katsotaan, että se oli ikään semmonen niinkö nuoli. Tuo on kyllä aika järkyttävän kokoinen nuoli. Ai saatana. Aika lujaa, mutta joku kyllä vittu tirpässu, kun miettii, että se on... Walk Trail. Ja täällä on toinen vaihtoehto vissi. Look at Grave, joo. Tuo on oikeastaan aika lujaa vissi lyönyt sillä kepillä, satana, kun se on mennyt semmonen kauhean niinkö paksu keppi mennyt päästä läpi sillä.
Mulla ei ole sulle chanssia, kun mennä kävellä tätä mestä. Ottaa se nyt pikkusen pitempi askeleita, mutta on musta kyllä ehkä vieläkin vähän ehkä turhan hidasta. Mikähän sillä on satanan pusikossa? Se kuitenkin kuin satana zombi vittu. Toivottavasti tuo kuva mutta ei lakkaa teillä, se näyttää pikkusen ikävältä. Merkki, warning sign. Niin, täällä on niitä karhuja ja susia ja käärmeitä ja mikä se yksi oli? Oliko se puuma sitten? No. Jaa, se oli noin korkea. Se näytti semmonen niinku oksan vahmunen puu, mutta oli se vähän paksumpi sitten. Tää näyttää enemmän kyllä joltakin ovaalta, mitä vittu, kun siis ojalta, kun tota traileri, eikö se joku polku olevina, vissi. Ään tulee janoja. Pitäis käydä juopasemassa jotakin. Pelkkää mettä. Hushnap. Mulle vaihtoehto. No. Mennään sitten suoraan ja... niin ainakin säikin. Vähän se. Kävele sitä polkua. Sinne ei voi... Ei tämä kuvakulma niinku pakottaa, että tänne pitää mennä. Mikä... Joku koira. Missä? Oh, miten se on helvetti säilynyt? Oh, oh. Sam. Pet the dog. Okay, you don't like that. Got it. Sorry. Ensimmäisenä joo, minäpä sen. Oh, oh. What's he doing? Hetken, olisikohan se ollut se omistaja hauta muuten siellä? What'd you find, boy? Where are you going? Wait up! On paha, kun se haukkuu. Hello? Älä huua! Mennäänpä. Hei! Doggy! Back, come back here! Taktu! Taktu, Doggy! Ei. Ei, se meni tonne ulkopuolelle. Ei sitten. No, mitäs siellä on? Mitä siellä on? Niin se on niinku roskis olevin. Mitä helvettiä? Mikä tuo family style? Se on niinku joku perhekokoelmista. Niin joku sulla jäi se reppu sinne. Miettii, eikö sulla mukaan ole se Archmani. Täällä varmaan löytyy. Tällä on varmaan ne teltta, siellä voisi olla joku työkalu sitten. Jaa, täällä on peräkkua. Näköhän kaikki oli joskus ollut ainakin. Täällä pelissä. Lelui.
Klemi on nykyään niin iso tyttö. Sen näin leikin. Näin pelin kyllä se yksinäni. Joo, mun pelta saa, mä alanpas leikkimään nukeilla. No food here either. No, jos olisi, niin tänä ei siinä voi kyllä olla, kun siinä on reikä. No sillä maassa, jos siinä on. Mene nyt siitä ohi. Neiti Clementine. Otetaan telttakaan. Think anyone's been sleeping in here? I can't tell. Maybe we better not wait around to find out. No vittu, se näyttää siltä, että on joku karhu vittu raadellu. Tiski. Hey, wanna play? Wanna play catch? Fiilis. Tää muuten musta tuntuu, että mä varmaan vien tarinan nyt eteenpäin. Ei vielä. Okay, bring it back. Vissi vielä. Good boy. Good boy. Aika luottavainen koiras näille. Miksi se on tuolla tuo diski? Se tossa. Tölkki. No, avaisesti käytetty tai juotu tölkki. Empty. Better keep looking, boy. Niinhän tämä tiedä mitään. Miten? Ai se oli toinen. Mielestäni se oli jo autoraato. It's not much of a tent anymore. I bet scavengers tore it apart. Jep. Onko täällä vielä jotakin? Aha. Hey boy, what's the matter? Tuleeko se joku? We have to be quiet. Älä huua, koira. Talk to doggy. Aha. Täällä on niinkö hengissä joku. Ei ollu. Look, you can see the bite. Looks like he tried to cut it out. Tää ei se ollu kuollu. It's okay. We're smart. He's not. We're smarter than all of them. Just niin kuin hänelle opetettiin. Lukat. It's okay, boy. Shh. He can't hurt us. Älä sitten dogi tee mitään tyhmää ja kuolla. Mä sitten pystyn... Onko tässä muuten zombi-elukoita ollenkaan? Vai syyänkö ne aina niin pahasti, että niistä lennää mihinkään? No, lukat! No varmasti se sattuu satana puukolla tuohon tirpas. Itte. Sä teet sen noin hittaasti. No, kräppääksä sitä vai? Ei. Tuonne. Aa, täällä on tämmönen. Stand back, okay? Ja niin, ja smashing time. Riittikö yksi peräti? Ei tietenkään. Smash! Paska keppi, saatan. Kolmas kerta. No te sitä ette vieläkään riittänyt. Pyrkölön kuole. Nyt luulis jo kuolle. Kyllä. Herääksä vielä henki? Otetaan se puukko eka. Onko se siihen pakko pyyhkiessä? Ei, kun katsot ne taskut. Ei! Älä mene pois! Ei! Vielä pitäisi sen katsoa ne taskutkin vielä. Please don't be bad. Niistä ei tiedä mitä se on niinkö.
mitähän siellä on. Jotenkin mun peruun noita olevina. Vai niinkö papuja. No mitä ne on? Kerro mullekin. Voiko ne hedelmiä sitten? Look, there's barely enough for me, okay? Go find your own food. Kaikki on taas tulee ruokaa. Niin tekis mullekin yksi mieli. Älä suutu mulle. Oh snap. Pitun periotti koira. Eikä mun tarvitse tappaa sun. Oh. Osuuko se johonkin? Onko se aika ikävältä? Snap. Vitun koira purin, saatana. Kuulosti siltä, että se nyt... Ai vittu. No no teltan no vitun kehikot. Sori. Mun on pakko, koska kaikki tekee toisella tavalla. Oh god. Tekee niin paha jättää tuo tuo. Oh. No. Mä lupasin itselleni, että mä yritän pelata tämän mahdollisimman erillä tavalla kuin kaikki muut. Sori. Miten helvetsi näistä piikeistä oikeastaan menee vielä läpi, satana, ne oli jo järkyttävän korkeita. Ei se koira musta niin korkealle lentänyt. En tiedä. Ehkä tääkin minunkin vähän tekis mieli tirottaa miehinen kyynel. Ei, että se alkaa pyörittää, se menetti niin vissiin vertaan, se tuli iso haava. Oh shit. Tätä me nyt kaivattiinkin justiinsa. Toin. Faa. Oh. Klem. Nyt äkkiä se perse ylös. Mene. Ranna. No ei tämä kyllä juokse. Oh. Mene. Ei. Kuuta. Oh. Mitä helvettiä nämä? Good kids go. I think we're safe. Sitä vähän näyttäisi. Yeah, we're good. Hey, you all right? Nope. Fine, just let me I'm be. I'm fine. Just let me be. Oh, was that so?
The last time I saw you, could barely crawl away from that lurker back there. Look, you're in bad shape, kid. Ilia. What are you doing out here? Where are the people you're with? There's no chance you made it this long on your own. I don't want them I got lost. Doing anything but trying to help you. I got separated from my friend and got lost. Well, if he's nearby, then maybe we'll come across him. I don't think she is. I'm sorry to hear that. Well, I'm Luke. And this is Pete. Hey there. Hi. I'm Clementine. It's nice to meet you, Clementine. But for now, we're gonna take you back to our group. Okay, we got a doctor with us, and you look like you could use some... Oh, shit! What? What is it? She's been bit, man. Fuck. Fuck, fuck, fuck. What are we gonna do here? No, it was a dog. I didn't see any dog, Clementine. Come on, kid. Mm. We just saw you with those lurkers back look there. Look at no, it. No, just look at it, please. Yeah, and have you sink your teeth into Pete's neck? No way. My neck? Why am I the one? Because I don't want a dog bite from a mosquito bite from a lurker bite, man. It's not. Alright. Let's see. Whoa, whoa, whoa. Hey, watch yourself. Hey, don't look at me like that. You're the one that's bit here, okay? Mä köyttävän tuolla. Niin, minä katso sinua ees ollenkaan. Syö minut mieluummin. Ai. See? Is it like she says? Well, could be a dog. Hard to say. So where'd this dog go? The one that did this. What does that matter, Pete? Seriously? I killed it. What? Really? A dog shows up and bites you and you just kill it? What would you have done? I don't know. It attacked me. Still, you don't kill dogs. Miksen? Clementine? Yes? You telling us the truth? You look me in the eye. What do you think? What do you think? All right, Clementine. That's good enough for me. What? Hey, that's not even an answer. Oli se. Se on hyvä answer. I wouldn't like it either. I've got a good bullshit detector, Luke. That's why you can never beat me at poker. You don't always beat me at. All right, how can you be sure? Well, I'm sure I ain't willing to leave a little girl in the woods to die when we got a doctor with us that can make a call. We can have Carlos take a look at it first. Nick ain't gonna like this. Not with what happened. You don't have to remind me of that, boy. Right. Sorry, sir. Come on. Nyt kun mun pitää kävellä itse. Miksi se pitää tuosta? Sitähän purutin tuosta alempaa. Clementine, are you feeling all right? I'm fine. Just tired. Well, you better be fine. Because I ain't carrying you anymore with that bite on your arm. Don't worry about. Sä pyörit. Ei. Oh, shit. Siihen onkin hyvä lopettaa. Mutta meikäläisen pakko pitää oikeasti tauko, mä en pystynyt pelaamaan enempää. Ei oikein joua ja tällä lailla. Mutta siis palataan ensi kerralla ja se on moro.